No se on Jäntti tässä taas, moro. Hei, tässä videossa keksitään pajan lämmittämiseen joku edullinen systeemi. Se on Jäntti! No niin, moro. Pajallahan sitä ollaan taas. Meni tässä nyt joku 1,5 viikkoa, että on tänne päässyt. Ulkona on tosiaan kylmä. Siis on kylmä ja sähköhinta on korkealla. En ole vieläkään laittanut ilmalämpöpumppua päälle. Alkaa pajaa jäähtyä. Aloin miettiä, että pitäisikö hommaa kamiina tänne pajalle. Ja aloin googlettelee kaminoiden hintoja. Ja on ne kyllä kalliita. Ne maksaa jotain yli 1 000 ja 1 000 euroa siinä molemmin puoli. Semmoset, joissa se vähän niin kuin painovoimaisesti se ilma kulkee semmoisia putkien kautta ja siinä on vähän niin kuin puhallus samassa. Ja sitten peruskaminatkin, kyllä ne on vähintään 600 euroa, että on semmoinen järkevä tämmöiseen 120 neliöön ostaa. Tai mikä 110, en tiedä paljonko tässä nyt oli neliöitä tarkkaan. Mulla tosiaan savupiippu löytyy pajalla jo valmiiksi, koska tää on karjatila ja tässä on ollut karjakeittiöt ja kaikki. Niin pitää ehkä kuitenkin rakentaa itse se kamina. Nyt olisi tähän puhaltimeen noin sähköt. Se valohimmennin puuttuu, mutta vetitään vielä tässä semmonen. Toimii se ilmankin, mutta se pyörii vaan täysillä, silloin se puhalli. Oikeastaan voidaanhan me kokeilla, että miten kovasti se edes puhaltaa täysillä, että onko se liian kova. Mä vaan ajattelin, että sillä voi niinku säästää vähän sähköäkin, että jos sen voisi vaikka puoliteholla välillä pyörittää. Mutta katsotaan. Periaatteessahan toi kamina kyllä toimii ilman sitä puhallustakin. Ja tässä puhaltimessa on kaikki osat metallia tuossa
kaminan puolella, niin kestää kyllä lämmittää ilman puhallustakin todennäköisesti. Rakennetaanpa kaminaa vähän tässä taas eteenpäin. No niin, nyt voitaisiin kokeilla pyörimään. Laitoin 2 ruuvilla kiinni. En löytänyt enempää näitä talttapääruuvoja, millä tää on. Mä sormilla äsken kokeilin, että sen ei pitäisi ottaa mihinkään kiinni. Ehkä vähän ottaa jonnekin kiinni, mutta toi muuten pyörii väärään suuntaan. Tänne päin yrittää työntää. Vaihdetaanpa pyörimissuunta vielä. Onko tuo 7 vai 8? Varmaan 8. No ei, 7. No niin, nyt pitäisi olla pyörimissuunta vaihdettu. Kiitos muuten, jos en äsken sanonut, niin Pasille, kun laittoi ton konkan jo valmiiksi ja teki nää sähköt. Joka pahasti ottaa jonnekin kiinni. Nyt pyörii oikeaan suuntaan. No niin. Nyt se ei ota mihinkään toi roottori tuossa kiinni. Kyllähän se täysillä puhaltaa ihan kunnolla. Lämpii kyllä pajaa nopeasti tuossa. Joo, ihan mielenkiintoista kyllä päästä tuota lämmittää. Voi vitsi, kun taitaa ulkona sataa vettä. Tekis mieli laittaa tuohon tuleet. No en tiedä. Ei täällä kyllä satas. Eiköhän pistetään tuohon pihalle se. Laitetaan tuleet siihen, vaikka siinä ei sitä ilmaräppänää vielä olekaan kunnollista, niin kyllähän se jätetään luukku vaikka vähän auki ja sitten mä jätin siihen niitä reikiä sinne alas ja saadaan se vähän ilmaan. Nyt testataan mä oon niin innoissani tosta projektista. Pakko päästä kokeilemaan tätä. No niin, pääsitte kohta mukaan. Mä riehun ton 80-kilosen möhkäleen tonne pihalle. Kohta pääsee kokeilemaan. Saattaa muuten toi maali kärrytä jonkun verran. En tiedä yhtään tästä punaisesta, että onko tää niinku miten kuuman kesto. Että tossa ton puhaltimen pelissä ainakin noin maalit, niin saattaa vähän tykätä kyttyreitä kun lämmittää punahehkua, mutta siinäpähän kärryää tuolla pihalla. Pitää sitten hiekka puhaltaa, jos tuntuu sille, että liikaa savua.
täällä pimmessä urheilla. Nyt on historiallinen hetki käsillä. Mitenkä toimii? Kamina. Sinne lähti ekat tulet. No niin. Nyt on laitettu sauna lämpiämään, pihasauna. Mä oon joskus tehdä siitä esittelyvideon muuten. Se oli edullinen remontti. 80-luvulla viimeksi käytetty sauna. Ja nyt se on meillä. Joka viikko käytetään monta kertaa sitä. Kamina on nyt varti ollut tosiaan tulilla. Se vähän kärryää näköjään toi maali. Ja se on aika kuuma joka puolelta. Pystyykö tätä koskettamaan? Ei pysty oikein koskettaa. Mutta ei siellä ole kyllä kovin paljon tulia edes tällä hetkellä enää. Mutta kokeillaanpas tätä vehettä. Puhallin kyllä pöhisee kovasti. Siis mitä vitsiä. On niin kuumaa tuosta, että niin kuumaa tuo ilma, että alkaa polttaa kättä. On hyvä. Yes. Tää vähän kattoo, että joutuuko tää hiekka puhaltamaan tämän vehkeet, että ei kärryä tulla sisällöstä. On muuten kuumaa. On tosi kuumaa tulee. Ihan mahtavata. Oho. Ihan huippuhomma kyllä, että tää toimii näin hyvin. No on täällä kumminkin tämmöset liekit. Mutta vielä mahtus puoli pesää lisää, kun mulla on niin isolla pesällä. No niin, olinpa tuossa pihalla sateessa hiekkapuhaltamassa kaminaa ja sitten rälläköin. Hiekkapuhaltaessa oli maski naamalla, mutta niin kuin naamasta näköön, niin rälläköidessä ei ollut mitään maskia naamalla. Se meni niin huuruun, kun se oli ihan märkää joka puolella. Mutta tää näyttää nyt tältä. Siinä meni nyt tunti, kun mä putsasin tämän. Ja tein ton reijän tohon luukkuun, että se saa nyt ilmaa. Mulla on tämmönen magneettikippo tuli hitsikoneen mukana. Vois tehdä muuten unboxinkin video joskus siitä hitsikoneesta, kun ostin uuden tiki itselleni. Niin tällä saa nyt säädettyä tätä ilmamäärää. Ei tämä mikään supernäppärä on, mutta minun mielestä tuo toimii. Antaa nyt ainakin alkuun olla tällä lailla. On vähän omanlainen. Mahdollisimman helpolla yritin päästä tässäkin ja nopeasti.
No niin, nyt on Kamina ensitestissä pajalla täällä. Yksi pesällinen, tai siis ensimmäinen pesällinen on vasta menossa puita ja toi on ihan tosi kuumana lämmittää. Niin kuin tässä tyyliin. Ensimmäinen pesällinen menossa ja tossa polttaa kättä. Ilmaa saapi vaan tosi vähän. Tulihan siihen tikillä torsittua jotakin, mutta ei nyt ihan huippulaatusta saumaa tullut. Hyvää opettelua oli. Ihan hyvin pelasi toi uusi tikki. Ja rakennusjätteellä lämmitetään. Totta kai. Koska ilmaiseksihan tätä oli tarkoitus lämmittää. Tätä pajaa. Mut on kyllä tehokas tää Kamina. Savupiipun mä oon tarkistanut jo aikaisemmin savupatruunalla, että se ei vuoda mistään. Siinä on 2 hornia, se toinen vuotaa vähän se väärästä paikkaa savua, mutta tähän mihin mä nyt yhdistin, niin se ei vuoda minnekään väärään paikkaan savua. Ja tänään saatetaan pitää pajaa siivota vähän sen ja sitten ehkä ajellaan tossa Eemelin ja Sonjan kanssa simupenkillä vähän se Assetto Corsaa. Ottakaa kanava tilaukseen. Eiköhän seuraavissa videoissa keskitytä autoihin. Galanttiin on tilattu uusia osia tai Pasi on tilannut ja minä oon hommannut Pemariin osia vähän se. Niin eiköhän jatketa seuraavaksi, kun nyt saatiin tämmönen väliprojekti valmiiksi, niin jatketaan taas autojen kanssa. Ja käydään myös metällä. Mutta palataanpa asiaan seuraavassa videossa.